Jaa, no nyt se kuvaa. Sitten vaan uusi matsi käynnissä. No niin, NYT nyt. Strength tipalla siitä. Mut lähti tää. Tää on liian ylhäällä, kato tää ei. No niin, okei. Kiekko meni se mailla paljon. Mailla on alennus. Kunnon kohotus. Niin, kunnon kohotus. Mailla on alennus. Eka oli testiraundi, niin sit mä peilasin aika hyvin, kun mä en saanut pelata. Nyt mä torjun taas. Nyt sä olet ainakin vähän se. Sit me puhuttiin siitä, että tätä oli Japanissa tätä shittia sinne. Niin Japan, joo. Mä joskus lueskelin, mistä ei se kovin monessa maassa pelata tyyliin. Japani on yksi. Mut sit jossain Euroopassa tyyliin, niin ei paljon vissiin tuntuu. Niin. Tää on tämmöstä hulluja urheilijoita. Joo. Mulla oli tää silloin joskus, kun mä olin joku alle A-aste ikäinen. Mä sain joululahjaksi joskus sitä. Ja sit mä hajotin jossain vaiheessa sen sellainen, että kattelin niitä kaikki maailman alajuttuja, että siellä jotain liimalevyä sen alla. Mm. Mä tutkiskelin niitä sellaisia rautapalkkia. Miten tää paska toimii? Niin just sellainen. Joo, kyllä se meni. Se ei ole se himas, niin kyllä se meni sitä aika paskaksi. Koskaan sitä ei oikein tuntuu, että ei sitä kunnolla pelattu. Ei silloin niin päässyt jotenkin ineen tähän peliin. Niin. Tää on paljon siistiä. Nyt mä. Niin, tää on vähän nostalgiaa niinku tästä on tasannassa. Okei, mä oon tos käydä. Mä oon jo pelannut. Se on nostalgia ilman, että sä kaipaisit mitään vanhoja aikoja. Se on sellaista niinku legendaarista shittiä. Niin. Ja nyt taas oli aika hyvä syöttö. Se oli kyllä. Sitten kierto. Sieltä on. Nyt mä tein aika, mä vähän päden paremmin tässä kuin viime. Ja sit se oli ihan tyhjä tämä nappake. Tässä on muuten Megaforce-törkki mainoksia. Nyt modernimmit mainokset. Meille sopivaa mainokset, kun tuossa nyt tää on vähän enemmän hereilläkin tän mokeen. Vaikka täällä on vieläkin tää avomaski kylläkin jostain syystä. En tiedä miltä vuodet se on revitty se avomaskimalli. Et ei näytä ihan modernit suojaukset kuitenkaan mitään. Tää on low tier armori tällä. Joku nuuppi level 1. Ei noin läheltä enää saa mennä. Nyt nää pitää olla hereillä nää teille. Ei ollut tarpeeksi hereillä. Niin just sanoin, pitää olla hereillä. No, vedä sieltä. Ei nyt. Missä se nyt jumittaa? Tuo on ehkä roska-aloitus. Niin. Pistääkö vaikka keski-aloitus? Noni. Jee, nyt tää. Noni, nyt tää. Tää ei pysy mun käässä. Toivotti jalan mukaan sinne. Kuse. Se ei osannut, se on vaan jäykkä paska äijä siinä. Se pomppi siitä. Niin, se vaan seisoo siellä. Vähän tosta mä nyt saatiin, jos se oli nopea, hirveen nopea semmonen niinku liike käessä, niin mä olisin voinut saada... Hirveen nopea liike käessä. Salama vauhdilla tonne. Tosti on niinku refleksit täytyy niin hitaasti. Mä nyt yli muista niitä kaikki ukkoja, että mistä tikusta se ukko liikkukaan. Ja siksi mä niinku mietiskelen, että mitä mä nyt liikutan. Siksi se on vähän semmoista hikistä. Kyllä mä muistin ne sentään heti, kun alkoi pelaa kyllä joskus. Niin, mä oon niinku tosi ruosteis tässä pelissä. Yhtä paljon kuin ruosteellisessa CTRssä. Se on niinku se ensimmäinen juttu, että sä edes muistat, missä on kaikki hahmot. Niin on. Niin muuta on. Siksi mä oon saksessa 247. Kyllä sä näet tästä, niin kuin, että reunimainen on tehnyt reunimainen ja sillä lailla.
Joo, no sellainen voisi mietiskellä niitkin. Ehkä. Niin. Nytkin se on niinku... Nyt mulla on tämmönen hieno armeija, että nämä kaikki on samassa suunnassa tässä. Sä kaikki on tämmöisessä... Joo, kiekko venää siellä vaan. Ai niin joo, sä et pääsekään tänne. Nyt mä koitan... No toi on... Peska oli ihan väärä puolella. Törp. Pikku meinaa mennä perseen, se eli väärin. Se oli asennettu oikein toi äijä toi eteen estämään sua niinku. Oh shit, oh shit. Henkiä uman kanssa. Nyt sieltä vähän nyt mä unohin taas mikä se on. No aina se ilmanimainen tietenkin toi reilu. Joo, no sellaan joo. Voi toi ei, mutta... Sitä Crash-bandicoot-pyörättä pitää käyttää tälle... Hurrikaani isku. Ei vaan oikein tässä. Sä voi silläkin se tykkitorni liikkeä, se moke voi tehdä oman maalin, kun mä sanoin viime raudissa. Se on huono, se on sellainen random chance. Aivoton pyöräminen on. Niin se on kunnon noobita, ne takkuutte. Sama kuin fight-pelissä rämpiä, se on kaikkia nappia. Ei se menny onneksi, hahaha. Tässä on näin tämmönen valkoinen verkko tossa, mikä niinku suojaa vähän. Ei, sekin liuku semmonen ihan hyvin semmonen pakko. Se on tämmönen hieno roikkipaska. Roikkupaska. Sit syötkö mulle? Paska roikkuu, koska tarkkuu penskaan. Kun tällä mulla on käynyt monta kertaa. Viisaa. Mä oon siellä. Voi paskusta, niin mä menetytän. Mä rupeen sitä muistelemaan, sitten kun sillä kertaa, kun paska roikkuu penskaan. Pikkasen keskittymiskyky alkoi jo siinä heittää. Niin. Piska rupesi laahtamaan. Noin niinku karvat, persekarvat tuli mieleen tosta niinku maalin noista verkoista. Se saa sitä limpupaskaa kiinni siihen. Toi tuolla niinku maanjärjestys tulee samalla tosta, kun lyö koko kenttä lentää siihen. Siinä oli aika hyvä refleksi. Siinä oli taas niinku veska ei ollu niinku messis. Tosta olis one timer! Ei! One timer, toi olis oikeesti, jos mulla olisikin kolme kättä, niin mä voisin ehkä tehdä toi. Mustekala olis aika pro tässä. Fuck! Sä meni tosta. Noni. Niin ja fucking noin. Se on, tai mä imeen tuosta 247 imeen tässä. Mulla se vissiin tää mokkeena näkee ainakin siitä, mikä on 2001. No hei! Oma maali! Se just meni sinne. Mä ajattelin just sitä, että tos hyvä omiin mainoksiin lisää Megaforcea ja sit tos kesken vaikka kun EES ja PlayStation. Kerrankin se moke oli hereillä sen päällä, kun torjui vissiin senkin. Käy se niin. Kiekkoopa 200 tään kokonaan. Niin. Ui vittinen, tossa oli kyllä niinku... Oho! Äijä teki maali. Mä nyt ei kuunne semmosen rystypaskan. Huhhuh. Jäin kunnon bullrush tuli sieltä. Eka kerta maali niinku varmaan 10 vuotta. Rystypaska. Oh fuck! Oh fuck. Oh shit, I'm gonna be
kirimaan ääsään tuottamaisella. Häntäksimaisella. Eli siihen annetaan minulle. Se tarjoillaan perse. Niin kuin vadilla. Ei se, se tää on vähän sama kuin siinä NHL 2001, että ei se ihan mistä suunnasta ois sinne mennyt. Tikku vähän. Tikku ja takku. Takku. Tikku kaiva, ei kun takku kaiva tikulla persettä, niin se sitten jotenkään toiminut se laukaisu. Takku kaiva tikulla persettä. Se on pysäyvitsi itseasiassa, mikä varmaan sen tiku, että kun pelastuspaisuus. Sen takia se tiku kuoli, kun takuta oli tikulla perässä. Ei, nyt se staattinen uhka torjuu taas. Tykkitorni täällä. Siinä oli semmonen lento. Lento. Oh, siinä oli aika hyvä kompo, jos saisikin liikutettua tosi nopeasti näitä, niin sit se niinku kävi siellä maalissa. Se kävi siellä. Lenteli rimoja pitkin. Normiläkkäs olisi varmaan laskettu, jos se käy siellä. Niin, tosta olisi hidastus voinut katsoa, että kävikö se, mutta se ei jäänyt sen, niin siksi sitä on laskettu. Se kimpos muuten sen mokeasta. Niin. Se mokeutui se, niinku oikeassa paikassa. Se oli siellä. Sitten mä taas kikkailen ja koitan tehdä näitä tämmösiä golfi-iskoja siinä. Ne ei onnistu oikein. Golfi-irta toimi niinku. Siinä maalit tulee edes veskaan, jos just sillä on niinku valmiina. Nyt se meni just tosta niinku. Tästä tulee meidän vaikka Hangry Hippos, se lautapeli, että sä hippoilla syöt jotain kuulia. Miksi ei tänne lennä käydä? Fucking shit, man. What a shit, what the fuck. Siinäkin se kimpo on jossain siellä niinku maalin tuntunut, joka epäilyttävästi. Mun lavassa se kävi siellä lavassa, eli lapassa. Sit se. Sain jotenkin saatan. Sain näkemään, niin mun meni paremmin tämän. Siinä on niinku... Missä sä menis sieltä? Ei oo valmiin, se idlaa siellä. Niin just, tää afkittaa aika hyvin täällä. Tää fissaa vissiin tää. Sun mosmokekin kattoo niinku maalia tuolla. Niin. Mut se oli semmonen, milloin silmät täällä. Nyt se matsi niin. Loppukin 9-1. Joo, se. No vois... Tää toisaan.